torju, mutta siis se, että teki itselleen paljon vaikeammassa tilanteessa. Mä tiesin hyvin kyseenalaistetaanko se minun vuoro. Se oli silloin 22 ja nyt se on 20. Oot mä lasken motit päin. Se on vaan oikein kato päälle. Joo. Hyvä johtu torjussa, mutta mä veikkaan, että se ei oo saanut kovin hyvää Joo, laukaa. se on mun vuoro. Se ei sun maali viimeinen, se riittää. Johan se meni lyhyt vettä, niin se pitää tulee selkä! Just näin, valmiina olla! Noin aloite! Todella tasasta on. Mä veikkaan, että peli päättyy 1-0 HK:lle. Kyllä ne joku hyvä paikassa. Mä sen nähnyt, ei voi tehdä. Paljon peliä on mennyt. Joo. Kuvasin sitä vielä enemmän, kun tossa oli se hullu kuvio, niin mä en kuvannut sitä. Mä katsoin tuonne kelloa päin ja en kuvannut sitä. Näitkö sä? Miten sä lähtee lentoon tää kamera? Sitä ei. Vähän myy. Api, lauaa vaan. Se välillä seikkailee tuo kaveri tuolla. Mitä siinä tapahtuu? Mitä siinä tapahtuu? Se on just niin asia nyt. Mikko, saat ottaa ton käsin. Ei se oo syöttö. Välillä mennään vähän ja välillä ei. Keskellä syks. Kova tie! Kovempaa! Aittele vaan joen noita! Hienoa!
jos vähän ketuttaa, se häviää se 4-0. Mutta kun siis niillä ei ollut kunnolla pelisilmää. Siis ei niillä ole pelisilmää niillä joillakin niillä, ketkä pelasivat siinä pelissä. Sanotaan, että ei kellaa, paitsi Oskarilla on pelisilmää. Ne on silleen sopivasti. Eikä se puolustaminenkään ole mikään paras. Ei todellakaan. Tytöt siellä, joo, ne sai blokattua ihan siinä. No tytöksiä on hyviä jalkapallossa täks iäksi. Niin, käy nyt siinä. Niin. Häh? Miksei saa? Siis on, ei, niin. No tytöt on niin hyviä jalkapallossa kuin pojat. Mitä? Sehän on tutkittu asia. Hyvä, kun olet ylhäältä. Voit palaa myös varmemmin päälle. Näetkö, että oliko se tahallinen vai vahinko se mahapotku siitä? Se oli vahinko. Ai oli. No se Aatu, no... Se sanoi itekin, että se oli vahinko. No joo, mutta toisaalta se sanoi ennen peliä, että mä potkasin jotain ihan täysiä mahatyy. Ja sit se yhdessä kohtaa se suutti silloin jossain tossa kohtaa ja sehän sitä yhtä pelaatakin härkki. Ei. Mutta ei se tahalteen. No ei. Kyllä se oli vahinko. Kato, toi tuli klipille. Toi tuli videolle. En tiedä tuliko toi videolle. Niinku oikeesti. Vuoden hienommat syötit. Kompas tuomia. Enää huudostot. Et taaskaan nähnyt. Taas mitä? Taaskaan se ei nähnyt. Ei. Mä voisin kohta laittaa pikkuleppiin. Ei persis. Ei turkuvan. Ei persis, on mun puhelimen. Joo, herrat selkää! Hyvä. Joo, se oli muutenkin. Mä kuvasin 3 minuuttia yli aikaa. Se on kohta eka erä menty. 37. Älkää rikkoko! Näetkö sä? Me oli just Rainbowkin, mitä vanhassa aikaa. Siellä me tuli siihen tänne. Mä olin siellä. Joo. Ei siitä se enempää.
Mä veikkaan tuota. Kato. Näitkö miten hyvin paikkaa? Se on sairaan. Kosti. Enää koske siihen. Ei mitään, mä oon siitä. Niin, mut sit... Ei kyllä itse vaan ravautunut. Sä et ole... Siellä anskää. Olisiko mun potkisin tuonne mitään? Ei, kun ette ois koskenut ollenkaan. Niin, no joo. No se ei tullut ite hakemaan. Niin, no vitsi, olisi pysähtynyt tähän kuitenkin. Miksi mä menin? En tiedä. Iske! Ei aina. Jarkko, palloon! Palloon! Nyt tulee. Atu juoksee! Vaikka Elmo se keskeyttää! Leevi mennään! Leevi, te aloite johonkin! Iko. Tässä kohtaa kannattais syöttää ihan tuolla. Paine! Elias, vielä Elias! Komme! No niin, ei riitä tässä. Täällä mulla ei juoksu. Jes, pelaa. Koski näiksä. Se hipoo ylärimaa. Toi pääs niinku yksin vetämään siitä, niin se veti ylärimaa. Kuinka kova? Aika kovaa. Mihin ylärimaa? Niinku Siis tonne. reunaa. Siis siihen päälle, se hipaa sitä päälle. Menikö niinku keskelle vaan reunaa? Sinne vähän niinku yläkulmaa. Vähän niinku yläkulmaa. Jos noin saa nyt 5 minuutin, eikö se sitä loppua ja sisällä tehtyä maali, niin mä lupaan, että mä juoksen kentälle. Okei. Mä juoksen kentälle ja otan pallon pois. Siis jos vastustaja saa vettä. Mä teen sen sitten puoliväliä. Joo. Ei, älkää tehkää. Ei muuten tee. Rikko! Ettei vaan oo sun vuoro. Ei oo, ei vitsi. Nyt! Täällä ei laske! Atu, seuraa yksi on täällä. Anne! Tää hele. Rauha ei oo kiinni! Täällä ei ollu vaan ketään muu. Vielä on toinen puoli. Mä en tiedä, tuo Johannes potkasi ihan tonne huitsinta vaan.
Ei todellakaan. Ei tota edes saa S-Marketista. Saako? Anne, hyvä. Ihan kuvaa. Joo, se kamerahan kohdilla. Saako tota väriä mukaan? Katohan mikä on kusee. Hyvä. Mikä maku se on? Kiinnostaa. Hei, kosti. Se on white piece. Mä en tiedä mikä maku se on. Kyllä tuolla mun mielestä sitten teki ehkä myyä. Ei tullu videolle. Mä en tiedä tuliko videolle.